Erittäin hyvää sunnuntai-huomenta Lockhartista. Tänään mennään käymään Texas Mountainin järjestämällä Top 50 piknikillä. Ja se on sellainen tapahtuma, missä on Top 50 BBQ-paikkaa Texasista. Kaikki tekee semmoisia pikkusia näppäriä ruokia, mitä päästään maistelemaan. Ja koitellaan maistella mahdollisimman paljon. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Pistä kanava tilaukseen ja nähdään taas. Nyt mä lähden tonne. On muuten vimosen päälle. Kyllä vain. Tervetuloa seuraamaan JJ:n matkaa Lockharttiin. Tällä kertaa ollaan Texas Mountainin järjestämällä BBQ Top 50 piknikillä syömässä. Jotakin hyötyä tästä tubettamisesta, kun päästään suoraan sivuportista sisälle. Me tultiin paikalle 10:30 aikaan. Portit aukeaa vipeille 12 ja tavalliselle kansalle kello 13. Pitmasterit ja ruoanlaittajat on täällä ollut jo eilisillasta asti, on kuulemma ollut raijakas ja kivaa yö. Ja kyllähän se asiakkaaseen myös välittyy. Jokaiselta ruokapisteeltä saa semmosia pikkusia näppäriä maisteluannoksia, ja tapahtumassa oli totta kai paljon muitakin esille laittajia. Tapahtuma on todella suosittu niin paikallisten kuin turistenkin keskuudessa. Eipä mitään, tule mukaan, niin mennään vähän katselemaan, mitä paikat näyttää. Hey, good morning. How are you? Good to see you. Do you remember me? I'm JJ from Finland. Yes, I think I do. Yeah. Hello, John. How are you? Oh, How are you? good, man. How are you? I'm very good. Good to see you, buddy. Yeah. How's the trip been? It's very good, very good. Good, I've been good. very busy. Yeah. Where have you been so far? Everything's very good. Barbecue everywhere, right? Yeah, barbecue and look stuff, NHL started game, NFL game and You everything. started up in Dallas? Or? Yeah. Because our flight from Helsinki comes directly to Dallas, so it's very good. Nice. Like 10-hour flight only, Yeah. so it's Yeah. good. That's awesome, man. Yeah. And how long are you here in the Austin area? Or We will leave Austin Tuesday, okay, and we will be until Thursday and go home. okay. Yeah, so Nice, few man. days more. Yeah, That's right on, good. man. Well, it's good to see you. Yeah. Have you seen Bill yet? Yeah, yesterday Yeah? we seen. Okay. Is Have he you here? seen him? Yeah, earlier. Does he have hangover? Did you keep But party he yesterday? he had his wrestling mask on and Ah. his shirt off. Okay, that's awesome. He's right there on his trailer. Okay, and that's the new smoker. Yeah. That's nice, very Yeah, nice. So you gotta check that out. Yeah, yes, we did. I am also making YouTube. You will be there. Do you want to say something to my followers? Yeah. Hey, what's up, guys? My name is John Brotherton with Brotherton's Barbecue in Pflugerville, and we're here at Texas Monthly Barbecue Festival, spreading the Texas barbecue gospel, just like our buddy JJ's doing over there. So y'all be sure to give him a follow. I don't need it. I already got it. Okay, Vimosen päälle. that's good. Yeah, like that? Yeah, that's jäätävä slerba. Ja tabase slerba. Like that? You Yeah, know, ours like yeah, Spanish. that's What that's does that good. mean? Are you making me cuss? Is he making me say bad words? No. No. No? This is like long sausage. Oh, yeah. Yeah, Like, yeah. shall I lift my apron? Yeah, Let that's me- right. Do you want some more? Jättävä slerba. That was a good one. That's right, JJ. You disrespected me for the last time. This is an international bout, and we're going to fight for the worldwide belt. The championship belt, which is hanging on that pin, and you are not going to take it away because your ass is going to write a check that you cannot cash. Because I'll tell you one thing, brother. You do not want to mess with a man holding a machine gun. God damn. Hey. How are you doing? How are you? Everything good? Good. That's good. Hey, you got to meet my family. Okay, yeah. Yes. Come over here. They're over here. Come, Okay, come. yeah. Handsome? So this is my friend JJ, and guess where he's from? Where? Whitesboro? Finland. Finland. Yes. Yeah. Yes. Remember we had these conversations. Yes. Oh my gosh, I don't know how to, let's see, boy, boy, Don't guy. ask me. Well, my sisters know a little bit like bad boy and good girl. Yeah, paha poika. Yes! Hyvä tyttö. Oh, yes. I wish Mom was here because she could actually speak with you. That's awesome. That's Yeah. nice. Aw. So our great grandmother did not speak any English. Okay, that's awesome. Yeah. Hulda Kukala. Sorry? Hulda Kukala. Hulda Kukkala. Okay. And Kukala was actually shortened, wasn't it? Yes, a it little was. bit? When they came across Ellis Yes. Island, they shortened it. Okay. Yeah.
That's nice. Very cool. Wonderful meeting you. Yeah, it is. Very So nice. small world. Yeah, And it's so a very how small did world. y'all connect? We about 6 years ago. Oh, We, I'm sorry? we met about 6 years ago. Very I came to Texas first time, and I just sent him Facebook message or something. Yeah. And we smoked together Very in Style Switch barbecue. Yeah, it's Style Switch. That's right. Yeah, Isn't that crazy? Yeah, we've like known barbecue ever has since. no borders. Oh, It's no, just, you know, absolutely. yeah. That's And now I have my own barbecue restaurant in Finland. Yeah. Oh, Yeah. I love that. So I am making like Central Texas style barbecue you there. do? Yeah. Wow. And what do they think about it? They like it. My place is so Of course. Yeah, my place is so popular. People comes all over to Finland to eat in our place. Really? So Good for you. that's very good. That's wonderful. Pretty Yeah. cool, huh? Yeah. Very Yeah. cool. it means like top notch. Vi måste päälle. Okay, that's good. That sounds Italian. Vi måste päälle. That was Is good. that better? Yeah, that was good. Is that German? No, it's What am I Finnish. sounding like? Yeah, how about this? It's jäätäväs lerba. Oh no. Try. Jäätäväs lerba. Jättevek... Blah, blah. One more. Yes, please. Annetaan possulle kyytiä. Annetun posille kuultia. That's dirty. What's it mean? Give ride for a hog. Oh, Something okay, like that. Okay, well, okay. Yeah. Well, wonderful. That's all for now. It's wonderful to meet a Finn from Yeah. my mom's Yeah. country. Yeah. Jäätäväs lerba. Jättäväs slerva. Oh my God! Almost like me. That was perfect. So how this is working? Is it good? I'll show you. I like that belt. Yes, the belt is great, isn't it? Yeah. So what this is the sausage sensei, Yeah. sausage smoker. Try saying that 3 times very quickly. The Yeah. sausage sensei sausage smoker. Ooh. But anyway, this is a collaborative design between myself and Murilo of True Bomb, just basically outside of Sao Paulo, Brazil. Yeah. So this has been many months in the making, and finally here it is at Texas Monthly Barbecue Festival. There are some unique features to it. As you can see, it is an indirect pit Yeah. into the bottom of the cabinet, okay? And then straight to flue, but it's not quite that simple. So, if we'll remove the wrestling belt, hold that, thank you, sir, and open up the cabinet, we're gonna Yep. see a few design features. Now, one thing, we'll see how much smoke is in the cabinet, because we're gonna see some draft up each side and creating a little bit of a vortex towards the stack. Yeah. Let's see if we got it. And we do. Yeah. That's awesome. So, as I mentioned, the heat and smoke are traveling from the bottom up, and if we'll look very carefully, we will see that there is basically a 12-inch pipe right Yeah, there. yeah. With the cap, the heat is captured and dispersed. Right. Yeah. And then this is his proprietary basically this wire mesh disperses and separates the heat. Yeah. Okay. Okay? Understand. I suggested this to Yeah. Bill because the idea of this is to hold the heat underneath it before it goes up to the cabinet to yeah. be even all the way. Correct. And then basically it gets separated from side to side and then straight up, creating a small amount of vortex through the stack. Yeah. Right? So this is pretty unique. I don't know of any other pit quite like this. That being said, there are some design features which are on the other pits that he makes, and that would be the damper system down here. So we have a damper which kind of operates like what you would see in a blower. So you can direct accurately the amount of airflow to the coal bed, either slowing up or speeding down the draft. And it's very, very small adjustments. So that is very unique, and it allows you to recover quickly. So oftentimes, like when we're gonna have this cabinet open up, you have a lag. And with this design, it's almost immediate in terms of getting it back up to temperature. Of course, we can damp off and create back pressure and hold heat in and smoke, of course. So, if anybody wants one of these pits, right, and I highly recommend you do order one of these pits, how do you order one? Just contact me through Instagram. Just go to True Bomb account and text me. It will be a pleasure to make it happen. Yep.
Hey, my name is the Sausage Sensei. Spread the good word of barbecue and give this man right here a follow. Thanks, man. Yep. Hey. God, come here. You know what? Yeah, I love you, man. It's good to see you, my brother. Yeah, it is. You know what I mean? Yeah, I know. Awesome. Ihan huikeita persoonia. Tosiaan täällä on barbecue niin kuin se on yhteisöllisyyttä. Täällä tosiaan kaikki toivottaa tervetulleeksi. Heti kun näkee, että on barbecuen alalla, niin on kyllä mahtavaa. Erittäin hienoa. Jatketaan matkaa. Ihan parasta näistä tapahtumissa on nämä onnenpyörät. Se on vähän niin kuin laivalla bingo, niin aina pitää mennä onnenpyörää pyörittämään. Excuse me. Bracelet. Can I change it for that? Thank you. Hi, my name is blank. Hi, my name is Daniel. Spread the good word and give this guy a follow, please. On muuten vimosen päälle. Onmuten Vimus. Almost there. Onmuten Vimusen Pal. Oh god, amazing. That's very good. Right. One more. One more. Just saying. This. Jäätäväs lerba. Jäätäväs lerba. Yatavas Rerba. That's good, very good. Very good. Rolling the R after an L, that's tough. It's easy for us. All right. Do you know what this means? Do you want to know? Yes, I do. It means like long sausage. Sausage. See, I knew it. It means sausage. Fuck with me. Hey, thank you. Tuolla äijällä on niin iso auktoriteetti, että mulla oikeasti pelottaa jutella sitä. Se on niinku Texas Monthly'n päätoimittaja. Se niinku päättää, mikä järjestys tällä BBQ-paikalla on täällä. Kyllä mulla se on vaan semmonen jännittää puhua. Mutta annetaan possulle kyytiä. Johan tässä on jarkeltu, on aika alkaa syömään. Ruokailukierros alkaa Snows BBQsta, joka on tuttu monelle Tuutsiesta ja Netflixistä. Ravintola sijaitsee Lexingtonissa lähellä Austinia ja on ollut Texas Monthly'n BBQ-ranklistalla kärkikahinoissa jo useita vuosia. Tarjolla tänään on brisket slidereita ja baby back ripsejä. Katsotaanpa tykkääkö se. Hello, how are you? Good, how are you? I'm good, I'm very good. Thank you. Looks so good. Nyt löytyy ripsiä, brisket slideria. Tää on ilmeisesti niinku hakattua briskettiä, kurkku, koleslaovia ja pehmeä leipä. Mennään maistelemaan tuohon vieressä jonoon. Muuten joudutaan jonottamaan liian kauan, tulee kauhean nälkä. Eli Snows Barbecue'n possuripsiä, babybackia selvästi. Aika hyvän näköistä. Oho. Voi vittu. Häh? Törkeä hyvä. Kato. Kaikki lähti. Nyt tuli muuten reissun paras ripsi. Jumalauta. Törkkä. Sitten brisket slideri. Katsotaan. On hyvä. Toi ripsi oli niin hyvä, että mulla vieläkin jäi se mieleen. On mehukasta. Jumalauta. Törkkeä hyvä. Tultiin jo seuraavaan jonoon, kun jonot kasvaa koko ajan, kun portit aukesi, niin kannattaa mennä jonoon syömään ruokaa ja hakea lisää. Seuraavaksi Truth Barbecue. Truth Barbecue. Truth BBQ. Seuraavana postaluonnos haetaan Truth Barbecue'n pisteeltä. Omasta mielestä tämä Leo Botellon pyörittämä Truth Barbecue on yksi Texasin parhaista paikoista. Ja samalla toi herran nimeltä Leo on ihan kurkojätkä. Tarjolla on Martins potato viipaleleivän päälle briskettiä, marinoitu punasipuli ja mahustekurkku. Hello, Leo. What's up, bud? How are you? Man, long time no see. Yeah, I'm very good. Good to see you, brother. Yeah. Hey. Come and have a beer with me when you get done. Yeah, we should. Mennäänpä tuolle jonoon maistelemaan taas. Me tarvitsee hakea lisää ruokaa, ettei jäädä ilman. Tule. On briskettiä, vaalea paahtoleipä, perunaleipää taisi olla,
Onko pehmeä brisketti, punasipulia, marinoituna maustekurkkua. Kokeillaan. Ai. Tämä on täydellistä. Brisketti on niin murjaa, että ei mitään rajaa. Tää vielä varmaan maistaa vähän. On hyvä. Seuraava. Näläkä on kova, joten mennäänpä jatkamaan ruokailua. Tämän paikan nimi on Pantheristi Barbecue, sijaitsee Fort Worthissa, on tullut vieraan tuolla ravintolalla muutaman kerran. Erittäin mukavaa porukkaa, komeat savustimet ja hyvä ruoka. Tälläkään kertaa Pantheristi BBQ ei pettänyt. Tarjolla oli porkbelly kuutiota, jossa on jalapeeno, tuorejuustoa ja pekoni ympärillä. Tämän herkkupalan viereen vielä tuli brisket chili. Sitten haettiin Pantheristi Barbecuesta pikkusen, tää oli possun kylkeä, pork belly cubes, burnt ends, pekoni ympärillä, jalapeenosta, tuorejuustoa ja tommonen joku sörsseli vielä kylkeä, mutta tää näyttää niin sairaan hyvältä, kato. Pakko ottaa pikku foto. Pistäpä muuten Instagramit seurantaan, niin pääset seuraamaan aika herkullista kontenttia. Sitten lähtee. Voi vitsi. En tiedä mistä kohtaa haukkaisi, kun näyttää niin hyvältä. Voi vitsi. Tää on ihan sairasta. On hammastikku. Tää on ihan sairaan hyvä, voi jumalauta. Tää on muuten iso mies järkistyy. Oi vitsi, mä oon sanonut. Tää jenkkipossu on niin pehmeätä ja mehukasta. En mä halua tota vielä maistaa, kun haluan tämän nauttia loppuun. Kyllä. Ei mitään järkeä. Oli niin törkeä hyvä. Ja tää on jälkiruoksi brisket chili. Eli briskettiä ja tommoista kastiketta haudutettuna. Ei tää maistu enää millekään tuo äskeisen jälkeen. On hyvä, mutta oi jumalauta. Pakko mennä keräämään itseäsi. No kyllähän se tykkäs, ai että. Seuraava stoppi on Goldie's Barbecue, Fort Worthista myös. Goldies rankattiin Texas Monthly Top 50 listalla sijalle 1, joten taattua laatua pitäisi olla luvassa. Goldiesin porukka otti mukaan tämmöisen järjettömän kokoisen savustuslaitoksen, josta löytyy myös grilliä. En ihan hirveän tarkkaan ehtinyt tutkimaan, miten laite toimii, mutta hyvä näyttää tulevan. Hello, how are you? Looking good. Thanks. On muuten lihaisa ripsi. Sitten maistamma Goldie's Barbecue'n possun ripsiä. On ainakin kuumaa. Tää paikka oli Texas Monthly listalla 1. pari vuotta sitten, kun lehti niitä julkisti. Onpa kuuma. Ei. Tää on hyvä, mutta se eka ripsi oli niin helvetin hyvää. Ei tää pääse millään lähelle. Mutta se kyllä irtoaa luusta erittäin hyvin. Maku saisi olla vähän enempi. Mutta Snows BBQ:n ripsi oli niin hyvä, että ei tää pääse lähelle. Mennäänpä seuraavaan jonoon. Seuraavana postaloannus löytyy Miller's Smokehousesta, joka ravintola löytyy Beltonista. Finland.
Yeah, far away. Finish. That's exciting, man. Yeah, That is so awesome. All right, so that's it. What we have here? something. Pop-tart. All right, so all beef cheddar sausage with serrano. It's a bacon brine baby back ribs, smoked and fried, cinnamon roll pancake, and then our pumpkin pie Pop-Tarts. That's awesome. Looks very good. Yes, Thank you. you. Enjoy. I will. The other one getting already? Nyt näyttää tosi hyvältä. Sitten maistellaan. Paikan nimi on Miller's Smokehouse. Löytyy Beltonista, Texasista ja ripsiä taas. Oh. Tässä on makea rubi. Tosi makea. Tässä on siirappia päällä. Irtoaa luusta. Tää on tosi hyvä. Number 2. Toiseksi paras ripsi. Huhhuh. Ihan hullu. Pikkumakkara. Pikkuslerba. Oho. Tuo on aika stydi. Niinku, ei vahva, vaan tosi tuhti lihalta. On juustoa. Tää on niinku kaikki tosi makeita. Tää oli niin hyvä. Tää vähän jälkkäriä. Olis kaneli. Eikä täällä vähän niinku lätty. Kanelilätty. Häh. Aika makia. Ja sit vielä oli joku tämmönen, mikä onkaan leivos. Oho. Tää ehkä niin tosi makeita kaikki. Oli kyllä erikoista. Ripsi makee, 2 jälkkäri makee ja makkara niin tuhti. Tosi hyvää settiä. Ihan mahtavaa. Miller's Smokehouse. Seuraavaksi mennään tapaamaan hyvää kaverini John Bates Interstellar Barbecuesta. Yes, it's a Yeti branded sauce. It's from their line of sauce making. Brand new, not even on the show. I'm trying to get the gig, you know, so So take lots of pictures is what he's saying. they're gonna go into culinary next. Yeti, the sauce you want. Right, JJ? You can see it, right? One more. So what do we have here? Chuck roll, a barbecue bordelaise sauce, white bean puree with garlic and tallow, and then chicken thigh with a sorghum mustard glaze and crispy chicken skins. Amazing. Thank you. You know, just basic backyard barbecue. Yeah, I know. Looks like it. Keeping it simple today. Yeah. So, Simple Yeti, household the ingredients. sauce you want. He's trying to I get think the for gig. my You wife. want one? Yeah. I'm gonna get that gig, man. Sitten löytyy chukrollia. Interstellar Barbecue. Tää on ihan loistopaikka. Pirun mukava heppu. Oli hyvä. Se on niinku perunapyre, missä on beef-taloutta, eli härän rasva, sulotettu rasvaa seassa. Sitten chukrolli. On pehmiä. Hyvä makuinen. Sitten oli kanaa. Oi. Se oli hyvä. Aika jännä, jotain rapeita. En muista mitä oli, mutta sopii hyvin. Sitruunainen. Toimii. Pirun hyvä paikka muutenkin. Mene käymään tuon ravintolassa. Nyt kameramies on lopulta ruokittu, niin tukko mukaan mennään kuvaamaan vähän ruokaa. Noniin, tule. Yksi omista suosikkiravintoloistani, Terry Black's Barbecue Dallasista, on tullut myös paikan päälle vähän kattamaan meininkeä.
Tarjolla on briskettiä sekä makkaraa, missä on pekoni pyöritetty ympärille. Ja eihän tämä voi mennä metsään, koska pekoni. Vai mitä? Terry Black's Barbecue Dallasista tullut briskettiä ja makkaraa, missä on pekoni päälle. On pehmeitä. Pekonin päällysteinen makkara. Se on varmaan vähän aikaa seissu. Ei mitään superparasta, vähän kuivakkaa. Makea pinta. Semi hyvä. Maistelut jatkukoon. Tämän paikan erikoisuus on se, että he valmistavat ravintolalla myös suklaata. Jaha, ripsien aika. Täältä löytyy heidän kuuluisaa, mitähän tää mahtoi olla, bataattileivosta ja tämmönen vähän niinku paistos. Mä oon sitä päässyt maistamaan yhden kerran. Vähän erilaisempaa. Siinä on jotain punaista maustetta päällä. Sitten rapea pinta. Edelleen se nose BBQ ripsi, niin ei ole lähelläkään. Mutta on tosi hyvä, irtoa luusta. Mitä tää on? Manhattan pannakotta. Aha. Se on kevyt viinainen maku. Joo. Minähän tykkään viinan mausta. Oho. Tuli sieltä liköri. Ei huono. Oli tämmönen. Se oli porkkana. Carrot souffle. En tiedä mikä on, mutta se on tämmönen paistos. Vähän mautonta ehkä. Ja maggaraa. Juusto jalapeno riittää. Se oli hyvä. Erittäin hyvä makkara. Joo. Vielä jaksais. 10 annos vasta menossa. Ei oo täynnä vielä. Koska ruokaa vielä mahtuu, niin mennäänpä seuraavaan. Tällä kertaa Regina Barbecue. Teltan vierestä löytyy savustin-grilli, jossa oli aika mehevän näköistä tavaraa. Pitmasteri availi folionyyttejä ja dippaili ripsejä tossa ihanassa nektarissa. Kato, kun se tykkää. So what is that liquid? It's a peach and whiskey barbecue sauce. Peach and whiskey barbecue sauce. Yeah. Yeah, we got some peaches, honey, brown sugar, ketchup. Looks so good. Thank you. That's good. Ui. Eli se on persikka, viski, barbecue-kastike. Pikkusen näytti hyvältä. Nyt jännittää. Yes, okay. Reilu savu, pehmeä liha. Nyt se on hyvä. Läkkäri mä rakastan usaripsejä. Tässä on niin paljon lihaa, ne on niin hyvä makuisia. Katsotaan. Huhhuh. Nyt niinku maha on iso, mut kyllä sekin tulee joskus täyteen. Ei jaksa enää. Ja mä en pysty käyttämään, niin se on mulle vahvuus. Okay, cool, this is good. Thank you. Hello, how are you? Ai että, hyvää viinaa. Everything good? Oh, it's all good. You're gonna have a good day today. We will. Good. Awesome. There he is again. Yeah.
He's over there. Tell him where you're from. Hello, I'm JJ. I'm from Finland. Finland. Oh man. So he travels to Texas and does all this stuff and goes back and kills it. Has a place very successful up there. Yeah. But he used to come in the Truth and Burnham a long time ago. Then he came to see some Houston. But this guy's a badass. Yeah, that was one of my first places, barbecue places when I came here. So it was so good. I remember. Yeah. Good times. Yeah. You're in for a treat, man. I hope you enjoy yourself today. You too. We will see you later. Törmäsin viikonlopun aikana erittäin moniin vanhoihin Texasin tuttuihin, näkyy myös suomalaisia, paikan päällä morjesta vaan Lärvinen. Tapahtumissa on parasta ihmisten kanssa juttelu, kokemusten jakaminen ja tutustuminen uusiin ihmisiin. Ja tämän aidompia tyyppejä maapallolta ei varmasti löydy. We appreciate you a lot here, guys. Thank you. Enjoy. Good? Thumbs up. On muuten vimosen päälle. On muuten vimosen päälle. Almost there. Almost there, all right. One more. One more. Jäätäväs lerba. Jäätälä selvä. Almost there. Very good, very good. One more. And one more. This is the last one. Annetaan possulle kyytiä. Annetaan possulle kyytiä. Amazing. You're like almost Scandinavian. Exactly. Hey, thank you. Okay. That's very good. Thank you so much. Hey, have a good one. That's it. We say Vimosen päälle. Perfect. Amazing. And one more. This is like jäätäväs lerba. Jäätäväs lerba. Amazing. Thank you. no, I'm Scandinavian also. Jäätäväs lerba. Very good. Very good. Amazing. Yeah? One more. That was the first one with the real slerba. Yep. Annetaan possulle kyytiä. Annetaan possulle kiitiä. Okay, very good. On muuten visin päälle. That's very good. Amazing. Thank you. You're good. I'm gonna see you in YouTube, okay? Yeah, you will see. Okay. Hello. Hello, bud. Hey, how are you? You alright? Hey, good to see you. Good to see you. Everything good? That's it. Yeah, Anthony birthday. Talking on my phone. Yeah. What you been up to? Sorry? You been alright? Yeah, very good. We are leaving. We are so full. Stuff? Yeah, and we are going our home at the Airbnb home in the Austin. And Have you met Ernest before? No, I don't think so. No, Ernest? Hey, nice to meet you. JJ. I'm JJ from Finland. Oh, nice. Yeah, Met him in 17, I think so. 2016 or 17? Yeah, 17 Yeah. in Brenham. Yeah. Yeah. That was the first barbecue place where I was. He's got a barbecue restaurant in Finland. Yeah, Nice. JJ's Barbecue. Nice. Check it out from Instagram and TikTok. I will. Also, we are filming YouTube here. So I have new channel also. He won't hire me. I'm trying to get a job. And he won't hire me. Tämmönen oli Texas Monthly Top 50 BBQ-piknikki. Ihan älytön tapahtuma. Ihan täynnä porukkaa. Pirun hyvää fiilistä. Kaikki pitmasterit pitää yhtä. Barbecue on iso yhteisö. Kyllä nautin. Varmaan joku 15 ruokaa tuli syötyä ainakin. Muutamaan bisse. Nyt ei muuta kuin pistä kanavatilauksen ilmoitukset päälle ja käy kattoo muukin Texasin videot. Oli erittäin hauska reissu ja lisää varmasti tulossa. Ei muuta kuin näkemisiin.